Okei, eli ihan tähän alkuun tätä videoa mä haluan sanoa sen, että mä oon pahallani. Tää mun ääni taitaa vähän lakaa tässä videolla, mutta sille ei voi mitään. Koittakaa yhdessä. Moikka vaan kaikille. Sveafta on täällä näin. Ja tässä videossa me pelataan School FYTn kanssa. Tai itse asiassa tällä hetkellä pelkästään FN School YTn kanssa. Fortnite Naughty Duo. Ja koitetaan saada voitto. Mikä ihmeessä myös tsekkaa Schoolin kanavalla se on varmaan joku, eikö se ole joku School Place? Juu, se on School Place 8158. Joo. Niin, sillä löytää. Käykää sekin seuraavassa. Mennään vaikka klasiin. Joo. Noniin. Juu, juu. Se oli vähän kun me kuvattiin just niin Seronkaan mun kanavalle video. Niin sit siinä vaan sen ääni kuuluu suurimmassa osaksi kokonaan, niin siinä videossa niin toivottavasti tää ääni on sillä, että nyt munkin ääni kuuluu ja Xeron ääni kuuluu. Kyllä mä uskon, että meidän molempia ääni kuuluu ihan hyvin. Mä vielä vähän laitan mun peliääniä hiljemmalle, niin kuulee tyyppien ääni paljon paremmin. Joo, onks tää mikä spendingi tää? Air. Eikö oli tää Air? Kiitos. Tossa vaan. Kertokaa muuten ihmeessä kommenteissa, jos oot testannut vielä näitä uusia pendingejä, että mikä on teidän lemppari ja mitä mieltä ootte niistä. Joo. En yleisesti. No ei varmaan. Otetaanko vesikälli? Vesikälli. Vesikatos. Nyt me vaan leistämme, mutta ei tullu mihinkään. Okei. Selvä. No meidän pitää varmaan tehdä samalla lailla mitä siinä munkin videossa, niin mennään vaan puskeen mahdollisimman nopeasti. Eihän täällähän on pelkkiä jotain botteja jotain tällaista, niin ei me voi kuolla näin ainakin. 2 minuuttia myöhemmin me ollaan koota jollekin pikkupepekaan. Voitais muuta mennä ränkkediin, mut kun se on vähän, että se on me... Ei tuu hirveen hyvää videoa, kun tänään että pelaat menee ränkkiä ja kuollaan ländiin. Siinä on joku viippeli, kun me kuollaan ländiin vaan. Niin, mutta on me... Siis kun mua ärsyttää just silloin kun me saadaan hyviä pelejä, niin sitten ei just oo kuvaus päällä. Niin se on ihan kusista kun... Sit kun on kuvaus päällä, niin sit on ehkä jotain paineita ja tällaista. Niin. Koitaan nyt saada nyt kun on kuvaus päällä vaikka on jotain, niin jotain hyvää vasta. Sitten meikäläinen aikoo kuvata mun kanavalle tän jälkeen uuden videon. Joo, käykää muuten tsekkaissa. Se varmaan, mitäs sä pelaat? Se on jotain krevua tuolla. Joo, jotain krevua, koska mä sain nyt takaisin katsottua mun kuvausohjelman, niin nyt mä pystyn kuvaa taas niinku ihan normaalisti. Olisin muuten eilen kuvannut, mutta se vähän lagas, niin ei pystynyt. Firebendingi löytyi. En mä sitä ota. Lähdetään mennä jatkoisinkin. Aiotko sä leikata tästä sitten niin... Onko se me vedä taas uuden transition? Joo. Okei. Eikö... Mä tiedän. Hyvä transitio. Molemmat taisi jotakin emotea vaan. Mikä muuta? Greedy. Joku semmonen, missä on semmonen... Vähän niinku... Ei, kato! Onks sulla tää jämmäle? Ei oo. Kato. Mä teen tänne, heti kun mä niinku avaan sen ja menen sinne, niin mä niinku... oon siinä. Mä hyppään myös. No niin. Joo, nää on ihan botteja nää jätkät. Koitetaan saada... Vitsi, mä en loppu, mutta... Koitetaan saada tästä joku 20 pommia ainakin. On 15. Joo. Hän näytti vielä, koska musta tuntuu, että rekillisiä ei ole nykyään ketään. Niin, no ei sinne teitä enää lände. Oikein. Mä oon vielä 20. Juu.
Siis niinku mä menin kaikki aitoja läpi, mut sitten tämmönen pikku roskis niinku se vaan kehittää. Joo, kaikki tällaiset penkit ja nää, mut sit pikku roskis. Pikku roskis vaan. Joo. No, se näytti mitä Amangassa, että se roskis. Niin muuten näytti. Tää tuolla Earthbending rakennuksen. Joo. Teillä ei varmaan ollut ketään, mutta käyn kattoo sitä. Minkälainen se? Mä kävin siellä viime tällä. Tuossa view. Ammu vaan. Aivan perus. Jalla ve. Se on just. Ei haittakaan mä. No. Oks. Mitäs täällä? Snipu mulla. Vähän. Mä en tiedä, kun mä pidän kyllä Fisin mieluummin kuin ton banaani. Voit sä vetää sen banaani? Vaikka... Miksei? Meillä on varmaan paljon montako peliä me pelata. Ehkä joku yksi. Ehkä joku tää tai sitten ehkä joku toinen, jos me kuollaan niinku nyt. Me ehkä tää video tai tää peli pelkästään. Se olisi ihan hyvä video. Koska tää nytkin on oikeastaan mikä on. Tai en mä tiedä, jos sä leikkaat tästä, leikannut tästä, niin en mä tiedä, tästä tulee ehkä joku 10 minuuttia nytten. Niin. No se on hyvä, ei kukaan tyyppi jaksa katsoa, kun me pelleillään tää 20 minuuttia. Joo. Mennään Zeuksella. Joo. Onko se otettu? Kato bunkerit just siellä. Joo, mennään sinne tulee vihuja kummin. Joo. Ihan sikakivaa mennä noita huoneja ylös. Mä vähän kusin ton. Mä tuun sinne nyt. Hui! Woo! Open. Say some open. Open a door! Open the door. Blong. Blong. Blong blong. Se ei jotain jälkeen, kun sä oot vieläkin tällä. Mistä on puuta? Joku käymään täällä. Mä kyllä ton... Ei kai. Joo! Mulla on ihan hullut lootit. Mulla on full epic. Tänne tulee. Tule. Yritetäänkö Airbendingillä pois? Otanko... Nyt tulee liekkiä pyllylle. Kysi hiattu tähän korraan. Sait? Jäi korra. 7. Lähdi pakuun. Siinä. Jäi. Toinen tiimi. Nice. Pärjääksä? Toi äskeinen tiimi, niin ne oli jossain stratosfäärissä. Siis ne ei oikeesti tajunnut missä ne oli. Eikä siis mullakin jotenkin odottaa. Mutta vähän on Anella oli... Jätkä vaan juoksemaan seinään päin. No näillä oli se... Mitä? Siis näillä on... Onko se kaikki pending? Vihui tuolla Northwestissa. Northwellissa. Ai niin, muuten mun pitää hiilata. Oho. Oi, nää on hyvin. Hittas mun ihan helpotusti. Tuun ihan just, jos pääsit karkoon. 96 tattu takoon. Mä hiilan. On tulos. Joo, mä lähden pinkoon. Mä en muista tuon voitte. Ei taidu riitä.
No voi jumala, kun toi yksi naippaa mua. Tulee siihen. Joo. Ei kun tulee muuhun. Tuleeks ne muuhun? 93 Ne hitä tulee tuolla. muuhun. 93 hitä. Jäi, pitche. Tulee. 60, 116 jäi. Onko näillä mitään hiiliä? Oli. Otaks sä tätä? Joo, mutta se on nyt. Mä nyt hiilaan kyllä. Eiku vedetään tää fysiikkaa. Otan kyllä tää. Mä tykkään tästä niin. On kyllä nää mini. Oikas tällä mitään? Varmaan leikkaan nyt siihen, mistä löydetään uudestaan vielä. Joo, kannattaakin. Täällä! Tuolla. Mulla on 2 muuta. Joo, oikeeta. Vampa bounty. Niin hitto tosta ei pääs. Missä? No siellä vitsi forecastit overilla, mut miksi tää ei voi mennä? Tietenkin mennä tätä ei maailman 70 kohdasta. Tuolla jossakin. Eiku tos. 116. Tossa on toinen. Oh my god, valittais myös sitä päähän. Ei päähän kun kodi. Oi, tää tekee paljon ajattu. Tää voi olla vielä kohtava. Tää tulee lisää. Mä en oikeesti tykkää tästä. Silloin kun me halutaan vihuja, ei löydy mistään vihuja. Silloin kun me ei haluta vihuja, täällä on ihan liikaa vihuja. Lähetäänkö karkuun? Oot sä vaikka? Joo. Eikö mä päälle? Oh my god. Mulla on pushyöidistä. Toi botti. Kamerista saarista. Tuu 2 vaikka. Sana jotkut meni. Vähän pihalla. 50 tosiaan. Valkoisessakin. Tää tulee. Come on, mua ilmoittaa. Sama muakin ollaan invattu Villemänen ja Joo, sekin. yksi toinen. Tos. Näyttäytymään sniper. Tietää, että mulla olisi nipu. Lähetään alueelle. Valdekomppi. Me ei voi saada 15 tonnia. Me voidaan saada jotain. Meillä on 10 loppua. On se ihan hyvä. Hei, siinä rakennuksessa, jossa pystyt se lippua. Tos, joko missä? Tuolla. Tuonkin tippu. Ei tää nyt oo. Ouch. Löydään yhtään sit shieldia. Mulla on 4 miniä. No voi vi! Siinä. Joo,
Mistä päin meitä ampuu? No voi niin. Siis ammutaanko mä kaikkialta? Joo, mä ammutan nyt kaikkialta. Ei oo. No, harmi. Ei oo mitään. GG. Varmaan lopetan tähän video. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa tilata, tykätä. Ja käykää katsomassa teidän School Place. Ei muuta. Se kertaa. Moi. Moi.